Chugeo es joven, vito verde ikinä. Chugeo on... Siis mitä se Chugeo numero on? Jokainen, joka katsoo tota... Jumalauta, tätä liveä, niin käykää Chuga. Chuge, Chuge. Se on, siis se on paras. Siis mitä se Chuge numero on? Etkö sä käytä niitä enempää kuin lääkärimäärää? Mä haluun painia Chugeo kanssa. Moikka moi, mä oon Tsarde. Multa ei oo tullut tänne YouTubeen videoita nyt hetkeen sen takia, kun mä olin nyt tänä vuonna mukana syksyllä järjestetyllä Tubetour-kiertueella ja me ollaan 23. päivä lokakuuta Tornion klubiteatrialla. Tulkaas mitään kriittaamaan mua sinne. Tässä olisi nyt vähän videokostetta Tubetour syksyn 2020 kiertueen parhaista paloista. On kiva mennä ulkomaille, koska sit täältä saa kans kivoja instakuvia tai jotain tällaista. Ja sen jälkeen ihmiset on niin kuin napannut siitä kommentista kiinni ja vetänyt sen johtopäätöksen, että joka ikinen kerta kun mä menen ulkomaille, niin mä menen ulkomaille pelkästään ottamaan Instagram-kuvia. Enkä mistään muusta syystä. Ja mä en tee mitään muuta ulkomailla kuin ota pelkästään Instagram. No toi ei kyllä ainakaan on koottia. Raju setti tulos, bitchi. Aina kun mä oon kuvaan näitä videoita, mä mietin oikeesti, että voiko näitä julkaista. Mä päädyn aina julkaiseen näin ja mä saan paskaa niskaan siitä, että on ihan tämmöstä materiaalia sosiaalisen median. Yo, what up? Sögeä kunnon pausaa pellerille. Jatkevettään vaan tää stoneriin. Mä haluun hakata Sögeä. En mä tiedä. Moikka, moikka moi. Mä oon Sögeä. Ja mä oon Yntsi. Meillä olisi sellainen iso ilmoitusluontoinen asia tässä niin kerrottavana. Huhhuh. Jännittää. Tosi iso sossi. Kerrotko sä Yntsi? En mä pysty, kun mua jännittää niin paljon, kerro sä vaan, Sögeä. No me Yntsin kanssa päätettiin, että me ei palata yhteen. Joo hei niin, kyllä palata. Ja sit tässä videossa vois siirtyä kohtaan 8. Ai niin joo. Mulla ois vielä toinenkin ilmoitusluontoinen asia. Mä aion lopettaa Suomi-tubettamisen. Hyvästi.